Ei, 2-päiväinen kisa ja oli oikein kiva. Taktiikka oli se, että ajaa maaliin ja muut keskeyttää edeltä ja taktiikka toimi loistavasti. Tänään vielä 20 minuuttia pois eilisestä ajasta. Koirat juoksi loistavasti. Aivan mahtavaa. Nää eilen oli vähän tahmeita, kun oli niin paljon pölyävää lunta, mutta ei tänään mitään semmoista. Loistava keli. Tää on niin sanotusti valjakkoihmisten parasta aikaa. Aurinko paistaa ja voi ajaa ilman hanskoja ja ottaa hupunkit pois päästä. Semmoista. Aivan mahtavaa. Syksyllä tuli treenattua jonkun verran, mutta aika varovasti. Silleen, että koirit on kivaa koko ajan. Toi on vähän herkkäpäisempi lauma, niin ei ole silleen ei niinkään kilometri laatuu silleen, että on koko ajan kiva. Sitten sen oikeastaan East Pointin jälkeen, niin siinä tuli vähän ylitettyä kunto siinä kisassa, niin sen jälkeen ei oikeastaan olla ajettu yhtään. Tosi vähän. Koirat on levännyt kuukauden ennen tätä kisaa käytännössä juossut vaan vapaana. Joitain pikkureissuja tehtiin. Ihan mahtava niin sitten taas huomata, että ne jakso 2 päivää juosta sen jälkeen, vaikka noin pitkä tauko. Ja olisi jaksanut vielä 3., 4. ja 4. päivä. Ei mitään ongelmaa. Ihan loistavaa. Mun koirat kun on semmosia silleen, että ne on töistä pois jääneitä sen takia, että niillä ei pää kestänyt sitä työhommaa, niin sitten ne on kuntoutettu periaatteessa sillä, että kaikki mitä tehdään on ainoastaan vaan kivaa. Ikinä ei ole semmosia päiviä, että tehtäisiin jotain niin kuin väkisin. Sitten se on herkkäpäisiä koiria, niin sitten se tulos näkyy. Ja 2 herkkäpäisintä, mitä mulla on laumassa, niin eilen ne veti 2 meidät maaliin. Ja tänään sitten muut sai vähän huilata siinä juostessa samalla, ettei tarvinnut juosta narukkeella koko ajan, niin sitten tultiin tänään ihan miljoona. Melkein 25 minuuttia pois eilisestä ajasta. Tänään tultiin 4, eilen juostiin 2. Mut nyt on kivaa. 2 kuukauden koiranruuat, underdoggia ja mitali vielä kaulaa. Harmittaa vaan, että se eilisen joutui lopettaa. Ei kisaan liittyvistä syistä, niin ei päässyt sillä tavalla kokeilemaan sitä vastaan. Ensi vuonna uudestaan. Elisalle haastetta.